Joo. Tänään me tehdään maisteluvideo karkeista. Wow. Eli... Mikäs karkkia tätä? Okei, mä tajan karkin. Apriketeprikepu. Näin. No niin, nyt se tulee teko. Okei, eli tämmönen karkki. Eli aluksi syötään hattarana. Ja sitten siitä tulee tämmönen purkka hattarana. No niin, nyt avataan. Aina mä unohdin esittää. Eli se on tämmönen. Oliko se normaalista? Tää oli normaalista. Joo, okei. Tää ei kyllä kovin kauheasti näytä purkalta. Tää näyttää kyllä ihan hattaralta. Miten mä oon tehnyt näin oikeesti? Tää niinku... Oikeesti. Oiks tän pakko tippua vähän? Wow, tästä tuli hattaraa. Siis tästä tuli purkkaa, piti sanoa. Tästä tuli oikein purkkaa. Wow. Mites sä sanot? Okei. Okei, tää on hyvä makuista purkkaa. Mutta niinku aluksi näyttää, että täällä ei ole mitään purkkaa. Kattokaa nyt. Tää näyttää ihan hattaralta. Perfecto. Mä sanon 10 kautta... 10 kautta... Okei, nyt seuraavana on tämmönen, joka on varmaan mansikan näköinen, mansikan makuinen siis, koska täällä on mansikoita. Mä luulen, että tää on suklaamansikka. Okei, avataan. Se on tämmönen. Hehehe. Avataan. Mitä? Nää on ihan omituisia. Siis kattokaa nyt. Mitä ne on? Toffeita? Varmaan, niin. Varmaan tää toffet, mutta aluksi avataan tää yksi täältä takapuolelta. Miten? Tää näyttää ihan erilaiselta kuin siinä kuvassa. Siis kun siinä, no siinä, mutta joo, katsokaa. Omituista. Mennään nyt sinne. No niin, eli se on tämmönen. Ota! Maista itse. Kiinni. Tää on semmoista toffeeta kyllä. Nyt tää on vaan mansikan makusta. Okei, sanoisin... Voiko tätä niinku nielasta? Mä luulen, että tämmösiä voi nielasta niinku... Jota. Tämmösiä. Tää maistuu mansikaa perfektolta hyvä. Mä sanon 10 kautta 9. Ihan hyvä. No niin, seuraavana tuotteena on tämmönen. Mä tein jo valmiiksi pienen reijän. Missä se reikä on? Ai siinä. No niin. Elikkä siinä on tämmönen hauska joulupukkikuva. Näitä on vihreitä. Okei, myös täällä on niinku... Joo. Niin, täällä on myös tämmönen lumiukkakuva. Näitä ei... Ups. Näitä on sinisiä, näitä on punaisia. Näitä on kultaisia. No niin, näitä on tämän värisiä. Okei, ensin maistetaan tätä kultaista. Kyllä nämä varmaan kaikki maistuu ihan samalta, mä uskoisin. Mut joo. Nyt maistetaan eka tätä kultaista, missä on myös vähän vihreitä, eli joulupukki. No niin, eli se on tämmönen omituinen palloro. Kattokaa ne nyt. Hihe.
Maistetaan. Okei, siellä on niinku valkoista sisällä. Tää on aika hyvä. 10/7. Ihan hyvä. Perfecto. Niin, okei, ne on tämmösiä. Mustapalleroita. Ei mustapalleroita. Sitten täällä on punaisia. Siinä on mustapallero. Mut joo, eli täällä on tämän värisiä. Oranssia ja punaista. Vastataan molempia. Au, tää on kovaa. Mikä se? Tää on vähän kyypeitä. Tää on paha maku. Seuraavana on tämmönen. Eli täällä on suklaata välissä. Eli suklaata välissä tai Nutella. Nutella on täällä välissä. Ja joo, eli nyt oho. Tää on aika hyvän näköinen. Kattokaa tätä. Okei. Tämmönen. Maistetaan. Täällä on Nutellaa välissä ja suklaata välissä. Auttakaa, mä maistanut hyvästi. Nyt mä syön aika ison haukon. Auttakaa. No niin, valmis. Mä söisin. Okei, eli nyt tää vois... Okei, mä tarvitsen vettä. No tää on niinku... Tää on 10/9. Aika hyvä. Seuraavana aiheena on... Eli maistetaan tätä. Normaale. Oikein tämä on totta, että tuolta tulee oikein jotain tähtiä. Eli nyt on tämä aiheena. Saanko tätä tyyppiä tästä? Tää on niinku tämmönen normaalin tyyppä. Mä aion maistaa näitä. Eli ne on tämmösiä vaaleanpunaisia, sitten takapuolelta ne on valkoisia. Okei, maistetaan. Okei, mä en tiedä, tässä ne maistuu joku. Persikalle maistuu. Joo. Ai kato. Siinä on myös mansikankin. Niin on persikkamansikka. Tää on niinku persikkamansikka. Okei. Ai ei. Joo, ei. No niin. Mä unohdin sanoa sille täydet pisteet. No, semmoiset pisteet sille seuraavalle. Elikkä sillä oli 10/1. En tykännyt. 10/1. Ja nyt on tämmönen. Tämmöset. Nää on niinku purkkia. Bum. Mä katson sinun sormia. Mistä minä saman? Täällä on niinku tämmösiä värejä. Mistä väristä mä söin tällä. No mä voin sanoa mistä väreistä mä tykkään. Mä tykkään tästä punaisesta, keltaisesta ja mä tykkään tästä vihreästä ja sinisestä.
No, mä tykkään näistä kaikista väreistä, pakko sanoa. Mä tykkään myös valkoisesta, tossa toisessa on valkoinen, mut joo. Mä sain vihreän, mun äiti sai sinisen. Vitsi on kovii, mun hampas jäi yhteen. Okei. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä. Tää oli 10 kautta. Tää oli 10 kautta 6. Hii, nyt on tämmönen, mä avasin jo tän kortin valmiiksi. Tai todella vaikea avata, mut joo. Eli nyt maistetaan tämmöstä. Mä luulen, että tämä on kirpeetä. Mutta joo, maistetaan. Tää on punaista. Tai oranssia. Punaista tai oranssia. Sanotkaa kommenteissa, onko tää punaista vai oranssia. Kattokaa. Okei. Maistetaan. Tää ei oo ollenkaan kirpeetä kylläkään. Kyllä se vähän on. Okei. Kun vaatii enemmän, tää alkaa maistua vähän kirpeelle. Tää alkaa maistua vähän kirpeelle, kun vaatii enemmän. Ja tää alkaa maistua semmonen, mä sanon tälle 10 kautta 0. Seuraavana tuotteena on tämmönen, jossa on ruskeata ja mikä toi on? Valkoista. Maistetaan molempia. Okei. Okei, tää maistuu... Tää maistuu... No, mä en nyt halua sanoa sitä. Se kuulostaa ikävältä, mutta mä en sano sitä. Vaan mä sanon, että se on tämmönen... Se on tämmönen... Pisteet? No pisteet on semmoset, että... 10 kautta 1. Seuraavana tuotteena on tämmöset näin, joka on just tommonen. Täällä on punainen, sininen, pinkki. Tutti frutti. Mansikka. Maistetaan. Raspberry. Maistetaan. Se on tän näköinen. Mä vähän venutin. Mut joo, se on tän näköinen. Maistetaan yksi pala tästä aluksi. Tää maistuu ihan hyvälle. Maistuu. Tää maistuu niinku purkalle, mutta ei oo purkkaa. Tää on toffeeta. Ottakaa. Minun makuni sanoo, että tämä on mansikan makuista. Mutta minä itse sanon, että tämä on tutti frutin makuista. Tää on 10 kautta 9. Ihan hyvä. Tosi hyvä. Seuraavana tuotteena on nyt, tää on viimeinen tuote, enempää ei oo. Seuraavana tuotteena on tämmönen, joka on avaruus. No niin, täällä on avaruustahti, täällä on tämmösiä palloja. Tekin ootte varmaan aina toivonut tämmösiä, mutta ja mä sanon mikä maku ja mä sanon pisteet. Mä oon aina toivonut tällaisia, siis kiitos äiti. Tää on niitä ihanai tuntuisia, voi ei. Kokeile. Maista. Nää on niinku tämmösiä. Toinen puoli on keltainen, toinen puoli on vaaleanpunainen. Nää on niinku jotain paperia, mutta joo, kyllä nää karkki on, eli ei tarvii huolia.
No se on jotain suolasokeria. I don't know. Ihan hyvin. Joo. Todella hyvin, mutta nää on vähän kirpeitä. On tämmöistä valkoista. Okei, maistetaan. Nää aluksi niinku, jos tässä ei ois sitä suolaa, niin tää maistuisi semmoiselle paperi. Mutta kuitenkin karkkii. Maistetaan. Okei, nyt saako se kirpeys? Ja mä en tiedä mitä sanoa, mutta alkoi tää kirpeys mulle. Se kuulostaa tollaselta. Kuunnelkaa. Silloin sisällä tätä jauhoa, jota tippui vähän mun syliin. Ja Emi on sylissä. Tässä. Tää nimi on Eli. Emi tai Eli. Voitte kutsua minkä vaan nimeksi. Miksi mä koko ajan availen tätä? Mun ei tarvitse avata. Ne on hauskoja. Niin on. Nää niinku maistuu paperilla, mutta nää ei oo paperia. Joo, maistuu. Mut siis suolan kautta tää maistuu paremmalle. Joten älkää huoliko. Kyllä tästä on hyvä maku. Hau. Paljon. 10/10.